Ja savi on tämmöiseen tarkoitukseen hirveän hyvä materiaali, kun siinä on sitä ilmaisuvoimaa ja sitä saven olemusta kuunnellen saan sitten kanavoitua niitä omia tuntemuksia siihen teokseen sillä tavalla. Minä olen Leppäsen Henriikka. Minä olen pohjoiskarjalainen keramiikkamuotoilija ja myös taiteilija. Minä edustan tällaista perinteistä ja modernia yhdistävää käsityötaitoa ja teen täällä studiollani Joensuussa käsin tehtyä keramiikkaa. Minun pääasiallisia tuotteita on astiat ja sitten erilaiset sisustusesineet. Ja sitten tämän piensarjatuotannon vastapainoksi tein myös paljon tällaista materiaalitutkimusta näistä itse kerätyistä luonnonmateriaaleista ja sitten taidetta vastapainoksi tälle kaikelle sarjatyölle yrittämiselle. Karjalaisen kulttuurin edistämissäätiön apurahalla olen tehnyt materiaalitutkimusta näillä paikallisista materiaaleista. Olen kerännyt savea, sitten kasvien tuhkaa, kivijauhetta ja näistä materiaaleista olen tehnyt erilaisia lasitekokeita ja sitten näitä taideteoksia. Toukokuussa tein semmoisen keraamisen seinäteoksen tuonne Rantakylän alikulkukäytävän seinään. Ja siinä käytiin tätä rääkkyläläistä luonnonsavea. Minulla oli Helsingissä heinäkuussa oma yksityisnäyttely, minkä nimi oli Onkalot. Ja minulla oli siellä näistä paikallisista raaka-aineista valmistettuja teoksia. Ja tässä esimerkiksi on näitä möhkäleitä myös, mitä siellä oli. Ja siinä näyttelyssä minä halusin tuoda esille näitä minun pohjoiskarjalaisia juuria just tämän niin materiaalin kautta ja muutenkin tuoda omaa työtäni esille tämän oman paikkakuntani ulkopuolelle. Ja siellä oli hyvä mahdollisuus siihen. Taiteilijana oleminen on minulle oikeastaan semmoinen olemisen muoto, että minun pitää saada tehdä sitä, pitää saada päästä ulos niitä asioita, mitä on sisällä, varsinkin niitä semmoisia vaikeita tunteita, mitä on vaikea hyväksyä tai käsitellä tai mille on vaikea löytää sanoja. Ja savi on tämmöiseen tarkoitukseen hirveän hyvä materiaali, kun siinä on sitä ilmaisuvoimaa ja sitä saven olemusta kuunnellen saan sitten kanavoitua niitä omia tuntemuksia siihen teokseen sillä tavalla. Tulevaisuudessa olisi tosi kiva päästä tekemään enemmän tämmöisiä julkisia teoksia, ehkä just keraamista katutaidetta ja sitten myös semmoisia yhteistyöprokkiksia olisi hirveän kiva tehdä. Olisi kiva tehdä ihmisten kanssa enemmän töitä. Ja sitten ihan tämmöisiä tuotesuunnittelullisia asioita on, että haluaisin enemmän vielä hyödyntää tätä paikallista savea esimerkiksi valaisimissa. Että valaisinten suunnittelu kiinnostaa hirveästi tulevaisuudessa. Ja tällaisten sisustustuotteiden tekeminen. Tulevaisuus näyttää aina vähän semmoiselta jännittävältä, mutta ihan luottavaisin mielin suhtaudun kuitenkin tulevaisuuteen.